Ryväntylä IPK:sta, hyvää huomenta. Järsäville IPK:sta huomenta. Ollaan lähdössä eteläreissulle ja kuvataan ton Mäntylän kanssa pikkasen rutiineja sun muita touhuja, mitä meidän aamuihin kuuluu ja pelipäivään muutenkin. Check it out, check it out. 3 maalia eilen, miltä tuntuu? Ihan samalta tuntuu kuin normaalistikin. Täältä ihan arkipäivää. Jollain se on arkipäivää, jollain. Huomenta Pekka. No niin, Juusola. Eilen 0+3 ja muutenkin kentän paras. Millä miettein tähän aamuun ja reissuun lähdetään? Hyvillä mielillä. Mukava lähteä reissuun. Tuliko hyvä? Ei. Sen mä arvasin. Ja sitten mennään kattoo huoltajan toimia. No, Pekka, mites matkustuspäivän aamuna, onko kiireitä ja millä fiiliksellä eilisen päivän voiton jälkeen? Kyllä, ei paljon naarata. Ei naara! Nyt se siitä se vekoti. Mikä nyt on, Pekka? No, se on parempi kyllä nyt lähteä pois, niin kuin toi huoltaja. Ei tarvita enää ikinä mun luistimia, niin pakko lähteä. Eihän tää pysyy. Saamessa on erilaiset tussit. Eikö se oo hieno? Ei oo häppäinen suttukas. Mikä häppäinen? Siinä on meidän ylivoimapakki. Onko hartiat vetereet? Tohlopin Tarasenko. Se on just näin. Tohlopin Tarasenko. Mitä 14 kilo Rolexi näytti tuota unen syvyydeksi viime yönä? 7,5. Ihan ok, ihan ok. Hyvä kutonen. Se on, se on, se on kyllä hyvin. Se on ollut järkisijoitus se 14 kiloa siihen Rolexi. Onkanen eilen 2 maalia, niin et sääkä ilman haastattelua jää. Miten se, onko sulla jotain aamurutiineita tai erityisiä? Vai onko ihan muiden mukana jumppa? Ihan muiden mukana jumppa. Selvä homma. Miten on kiva lähteä reissuun? No, kyllä se on aina kiva jätkien kanssa lähteä reissuun. No niin, pystytkö ottamaan tätä biisiä hetken? Tuo on kuitenkin kova laulumies. Ei pysty. Patosalmi, haluaisitko säkin kuulla vähän Honkasalta? No niin, anna mennä. Anna tulla vaan. Ei, ei, en osaa tänään näitä biisin sanoja, niin ei pystytä. Aani. Ai et. Keli on kun morsi. Miks sä olit se ihminen jäädä luuttaa? Aamun käyntiin. Sä pelaat YV:tä, Janne. Mitä? Eivät anna kiekkoa. Huomenna saat kiekkoa. Ja Katosalme heiti sitä ulos, kun ei antanut kiekkoa. Varmaan pitää jotain muutoksia nähtää. Että sä päätät, että ketä sun ylivoimalla pelaa? Vai totta kai. Huomenta, Aleks. Huomenta. Miten nukuit? No vähän heikosti, mutta ihan ok. Ihan ok loppujen. Se on hyvä. Se roppa hereilee ja kohta mennä. Mites sä nukuit? No hei, kiitos kysymästä. Ensimmäinen kun kysy tänään multa yhtään mitään. Hei, kiitos. Oikein hyvin. Mä välitän ystävistä. Kiitos. Täällä jätkät lämmittelee. Uuko, mitä kuuluu? Hyvä. Aukeeko Honkanen? Auki. Hyvä. Niin
Joo, täällä tää Ipkin vetrei jätkä. Jääpussi Järvinen. Ja mihinkään ei satu tänä aamuna. Ei, ei yhtään mihinkään, tosi pressi on. Tosi pressi. Hieno nähdä. Hyvät aika smoothi. Hyvät vanteet jätkille. Toinen vetää ihan kädet ylhäällä. No, okei. Okay. Surulliset muuta. Varmaan tää viivaliike on niin hyvä. Mitä? Märe. No. Eilen taas maali, miltä tuntui? Näin. Enkä siinä. Ihan mukava välillä tehdä maali. Ihan perus arki. Niin. Niin joo. Niin se meillä pakeilla on. Niin. Jahas Sale. No. Millä mietteellä eteläreissu? Mahtavaa lähteä Turkuun, siellä paistaa kyllä aina aurinko. Aina. Onko näitä aina? Aina. Aina kun mä oon käynyt. Niin et sä et hirveen usein käy. Se on tehtaan takuu. Joo joo. No mitäs? Ei oo kyllä hiekalla paljon kerännyt käymään. Joo. Mites tänään aamureineistä tehdä? Mitä oot juonin? Tänään vetää semmonen helvetin moderni maalintekoreeni. Joo, eli viiva luistava. Nimenomaan. Punaiselta, kiihdytät punaiselta sinisille ja sit siitä jarrutussa toiseen päähän täysin ja elämääri. Joo, mä sanoin, että maailmanluokan scoring thriller. Toi on Winter-klassikki. Miten jalka? Helvetin paino. Helvetin paino. Homeusaste ykkösestä vitas. 6,5. 6,5, okei. Okay. Ai että. Sitten vähän syömää aamureenin jälkeen, tiukan aamureenin jälkeen ja... Ai että minkä me... Mikä vittu? Ai että ja aamureeni jälkeen Mersula kohti pikkuiitaa vai mikä, mitä Mäntölä? Mersumies. Tää Usmani on nyt ihan tänne V-login tähti, kun sitä kuvataan joka paikka. Edestä takaa seitteen ja makaa. Se on just näin. Kaikilla ei ole varaa syödä pannaria ennen pelipäivää. Joillain näköjään on. Liiton miehillä on. Ahas, pannaripoliisi. Paljon sä otit? Se on muutama keksikin mukaan. Kuppikahvia keksi. Oliko Janne hyvä ruoka muuta? Oli eri ruoka. Polkkahillo. Kyllä. Joo. Oli kiva nähdä toimiston väkeäkin tossa ennen kuin lähtevät Prahaan dokaan. Niin. Sehän on tosiaan, että me lähdetään kanssa eteläreissulle, mutta toimisto lähtee vähän pisemmälle etelään ja vähän tärkeämpään. Joo. Hieno nähdä, että jätkellä kulkee. No, toivottavasti tulee onnistumisia molemmille porukoille. Mitä tämä tapahtuu? No, nyt lähdetään kohti Turkua ja tuossa noin tunnin päästä lähtee sitten pokeriturnaus käyntiin, niin katsotaan silloin sitten. No, Alex, millainen on matka sujunut tälleen? Ihan kivasti. Vähän ujostuttaa kamera. Onneksi ei ole paljon enää matkaa jäljellä. Ei. Voi ihan rennoin mielin ottaa tolleen. Pystytte mennä siiville. Äitille terveisiä. No niin, äitille menisin. Ja hän on pelikunta. Ei peliä.
Vesku, minä mietteenä. Mihin? etenä reissu. Mikäs tässä? Lähtee lomaan reissu. Se on justiin sen. Toivolle terveistä huomenna hotelli aamupalalle. Tässä teille kaikille ruokapäiväkirjaa pitäneen Juuso Nevalaisen näyte. Ja sehän menee ihan suoraan kylkeen. No se on kyllä tilaa. Näytä palo. Mikä toi? Tässä ei nyt ole vaiva enää ihan laulu. Onko ne millain matkaan sujunut? Hyvin. Mitä oot touhui? Nukkuna kuunnellu musiikki. Alright, alright. Onko ne mitä meni pokeripäin? Ei päästetty sillä kova pelaaja, ei päästetty pöytä. Tässä oot Nevalainen tehnyt. Nukkunut ja päivittänyt vähän musiikkeja listalle. Ja... Tyttöjä naurattanut. Vähän sitäkin Tinderiä selannut. Lihashuoltoa tommosella hienolla pyssyllä, mikä onko se? Onko se miljoonan euron pyssy? Juuri näin. No Janne, miten meni lyhyt bussimatka? Hyvin. Puuduttiko yhtä? Ei. No ei kai ne ole... YV-pakin juttuja, jos kuunteli, niin meni leppusasta. Luulisin, että tuollatte lihakset menis vähän tukkoon tuollatteista matkustamista. Sitä tyhmempiä luulis. Pekka, miten se loistien terätys on? Mikäli ei ole tullut huoneeseen ja... You have a match. Ei huono. Ei oo. Tai mistä sitä tiedät? No nyt niin, se on just näin. Joo. Ties ei. Takapenkillä on uusi valtias vai? Jokaisella on oma roolinsa. Joo, mihin sä pikkaraisen lait? Pisti sen tuonne alle. Joo. Oppii olemaan. Pro-tippi. Aina kun lähdet pelireissu, matkalaukku levypaineen mukaan. Ja vähän niinku hommisa koko ajan. Tiikka. Ihan tarpeetonta hauista vääntelyä taas kerran. Huoneisiin menossa. Sen jälkeen pitäis joku ruoka... johdattamana. Ruokapaikka kehitellä. Mitä mä sain tästä? Ota Mikko ihan rauhassa vaan. No ei tota. Voin kertoa, että... Joo, oli jo valmista. Kyllä lähti järminen valittomasti. Jaha,